Läntisrannan virkistysalue lukee tuossa, niin siitä lähdetään menemään. Joita, niin jätetäänpä tänne vähän etemmälle auto, niin että muutkin pääsee liikkumaan. Ei ole kenen tähän sillalle on tuosta isolta tieltä, kantatie 88, niin noin 900 metriä matkaa. Ja täällä on sitten polkuja, saa lähteä kiertämään jos haluaa. Ja lintutorni on tuossa merkattu, se on pikkusen päässyt jo kännelleen tuo, mutta kyllä tässä vielä selkeästi lintutorni lukkee. Lähtepä katsomaan, miltä se näyttää. Täällähän on sitten oikein opastustaulu, missä on näitä polkuja ja lintutorneja ja muuta. Niin täällä on hyvä käydä sitä ulkoilemassa ja nauttimassa luonnon rauhasta ja kuntoilemassa patikoimalla tuolla sitten. Kuntoiluvälineitä ja jumppavehkeitä löytyy ihan, että saapi tuossakin käydä pikkusen steppaamassa ja muuta. Lintutornissa tosiaan ollaan. Täältä näkyy se uturinne, missä äsken käytiin. Ja täällä on sitten leuanvetotangosta lähtien kaikkea mukavaa. Läntisranta on tässä niin kuin paikan nimenä ja mukava keväinen keli ja pieni tuulen vire käy ja on niin mukava käydä vähän käveleskelemässä ja tässä on sitten laituri ja täällä tämmönen lintukota, eli täällä on myös mahdollisuus käydä vaikka isommallakin porukalla makkaranpaistossa ja vaikka halstaroimassa kalaa ja tällähän vielä nuotia jollakin pikkuhiilus on ollut. Täällä on sitten näitä tiedotuksia. Kameravalvontakin kuulemma on, mutta sehän on vaan hyvä homma. Tämä pysyy siistimpänä nämä paikat eikä särjetä. Nämä on mukavia tämmöiset mahdollisuudet, missä voi käydä aikaa viettämässä ja nautiskelemassa luonnosta ja vaikka pikkusen evästä syömässä. Ja sittenhän meillä on täällä vieras kirja luonnollisesti. Tänne saapi Hanna Rustalan nimen sitten, kun on käynyt. Katsotaan. Täällä on puitakin valmiina jonkun verran vielä. Saapi tuonne tehdä tulia, jos haluaa. Ja tää on kokonaisuutena sellainen viihtyisä sähyspaikka. Voin suositella ottaa vaan makkarat matkaan ja tulee tekoon välineitä ja tänne voi tulla lasten ja muksujen, lemmikkien ja kaikkien kanssa. Täällä on kiikut ja täällä on laitureilla on penkkejä ja
Tässä voi tehdä jopa vaikka pikku tarjoiluakin, jos oikein tuntuu siltä. On tämmönen katos aivan semmoistakin varten täällä. Ja se on ihan positiivinen asia, että on tämmöistä viihdykettä tarjolla kansalaisille. Ja täällä on tämmönen käymälä, mikä on varsin viihtyisen näköinen. Täällä voi tehdä tarpeensa sitten. Täällä on hoidettu hyvin tämä homma, täällä ei tuoksu yhtään huonolle. Ja ilmanvaihtoon ja kuivikkeet löytyy. Tuolla on paperiakin vielä jäljellä ja kaikki. Että tämmönenkin positiivinen juttu. Tätäkään ei ole sotkettu eikä rikottu eikä vandalisoitu. Että ihan hyvä. Hyvä juttu, että on tämmösiä olemassa täällä. Pannaanpa ovi kiinni ja noin. Ja sittenhän me muistetaan, että laitetaan roskat tänne näin. Ettei sotketa tätä ympäristöä ja aiheuteta hankaluuksia sitten jatkon kannalta. Saadaan jatkossakin nauttia näistä tämmöisistä palveluista. Tämä tosiaan on mukava matkan päässä tuolta kylältä ja voi käydä täällä ulkoilemassa ja nauttimassa vähän pikkusen erossa tuosta kaupungin metelistä ja kauheasta hässäkästä, niin täällä on mukava käydä käveleskellä ja viettämässä aikaa. Mutta nyt vaan takaisin sinne kaupungin meteliin. Adieu.